salattujen yhteys. Uskovien oikeus on oikeutta seurata Raamatun Kristusta ja vapautta olla seuraamatta sellaista, mikä on Raamatun vastaista, vaikka sitä vaadittaisiin kirkon auktoriteetin nimissä. Rakas veljemme Ristosoranies, sinun tehtäväsi on kulkea hyvän paimenen tavoin lauman edellä ja puolustaa Raamattuun ja kirkkomme tunnustukseen pitäytyen Jumalan sanan miekalla sinun vastuullesi uskottua Jumalan laumaa ja sen paimenia tarvittaessa aina vankeuteen ja marttyyriuteen saakka. Hyvä läsnä oleva seurakunta, tärkeintä meille kaikille olkoon Kristuksen sovitustyö ja siihen perustuva Jumalan ystävyys. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Jeesus sanoo, kaitse minun lampaita. Lähde rauhassa ja palvele Herraa iloiten.